No niin, tän oikeastaan mun Wernerin streami alkulämmittely, voisi sanoa. Se nyt tuli jo se yksi video, jos mä vaan testailin ääniä, mut nyt mä voin jopa teskennellä tekemäni YouTube-videon. En suoraan satunut kyllä sillä tuulella, että alkaisin selittämään tätä peliä, sanotaan vaikka, että johdat armeija sodit. Kyllä. Minä olen Siniset ja en ole kuningas, vaan kuningas joku muu, ja mulla ei ole vaikutusvaltaa mitään, ja mulla ei tällä hetkellä, valtakuntani ei ole tällä hetkellä sodassa kenenkään kanssa. Ja erinäistä syistä, jotka liittyvät peliin tietenkin, niin minä yritän kerätä enemmän rahaa. Sotilaita pystyy päivittämään, niin pystyy varmaamaan, ja te vaan näette jo taistelut kyllä, jos te katsotte sen ensimmäisen jakson. Mä en oikeastaan sen enempää lähde tätä selittelemään, joten nauttikaa gameplaystä sitten oikeastaan. Sen enempää ei oikeastaan olla tarpeellinen. Mä näin haluun säästää ääntäni, ettei mennä striimiin äänettömänä. Koska se olisi vähän sellainen... Ei ehkä se täydellisin vaihtoehto. Ja juu, mulla on tämmönen panssari. Hurraa. Vihollista tulee ja sitten mieluusti mun varsiousimiehet ja pari jousimiessäkin vaan ampuu ne täyteen reikiä. Se olisi se lähtöstrategia. Ei nää niinku puolueettomiin bandiitteja käytännössä. Mun nää niinku näistä kaikista erilaisista banditista nää kaikki kovimmat. Käytännössä nää viikinkejä. Myös se valtakunta, jos mä olen, mihin minä kuulun, on viikinkejä. Mutta mulla itsellä toisin kuin tekoälyn armeijana, niin mulla on vähän monikulttuurisesti muotoilla vaikka niin, että kaikkien kansakuntien parhaat osat. Sui pitää näin. Toimii hyvin. Tiivistetty. Ja mun liittelen jousipyssy ja miekka ei kilpi. Joten saatettu muistaa siitä. Mistä liian äänitasotesti jaksesta, joka tuli tätä ennen. Ja kyllä ne kuoli ihan mukavasti, joten mä voisin jopa lähettää ratsuvaen rynnäköimään itseni heidän johdossaan. Ja niin, kyseessähän on Mortal Blade. Joka on hyvä peli tietenkin. Miksi mä muuten pelaisin sitä? Jos keihää liskee niinku hevosen etuosaan, niin sit se niinku pysähtyy tollain. Ei nyt mä en oikein osu minkä, koska mä en keskity. Noin, siinä meni yksi. Sinne meni se mies. Mana vaan. Mä kuolen. Kattamit. Mä en ollut varautunut tähän. I was not prepared. Mä oon ihan henkihäves. Se johtui siitä, koska ne tyypit käyttää kirveitä ja kirveet käytännössä ignoraa panssarin aika hyvin. Ja sit mä en vaan keskittynyt, oli se toinen juttu. Kyllä. Rahaa. Lisää rahaa. Sitä tarvitsen paljon. Hyvin paljon. Okei, mä edelleen tavoitteen lisäkestävistä momentin. Kottamit! Hetkonen. What? Mitä toi edes tapahtui? Mä olen ihan hämmilläni eräästä syystä. No, jos siis noilla nyt Verzek, joka oli mun kaupunki. Okei. Tässä on semmonen suuri ongelma, että tällä hetkellä nämä valkoharmaat tyypit on vähän niin kuin kaikkein parhaimmat. Täällä oli olemassa semmonen oranssikin kuningaskunta, mutta se tuhoutui pelin alussa aika nopeasti. Kai mä voisin tässä kohtaa näitä pikaisen kuvaksi. Eli siniset on viikinkejä, ja todella hyvä jalkaväki, ei lainkaan ratsaväke, huonot jousimiehet, että nää kokonaan sen varassa, että näillä on todella hyvä jalkaväki. Todella hyvin valtavan linna ja samasta syystä. Vihreät on, no ensinnäkin nää valtakunnan nimeltään on Nordit. Sitten vihreät on Rodokit. Ja neillä on vähän samantyyllisiä kuin nämä nordikkeet, niillä ei ole lainkaan ratsuväkeä, mutta näillä on käytännössä paremmat varsijousimiehet ja siis hiukan huonompi lähitaistelijat. Mutta ne on todella hyviä ratsuväkeä vastaan. Sitten nämä liilat, jotka saan turpaansa näitä valkohaameita ihan mukavasti, niin on kerkitte, eli toisaalta mongolia, käytännössä joka ikisellä niiden yksiköllä on hevonen. Mutta ne on myös laadultaan vähän heikompia, ja ne
lähinnä pohjautuu siihen, että niitä on paljon ja ne on nopeita. Se on se niiden idea. Minkä takia ne saa todella kovaa turpansa, kun niillä ei ole hevosia, eli linnataistelussa. Valkohormaat on vaikirit, jotka on suurin piirtein niinku venäläiset. Ja toi, niillä on huono, heikko jalkaväki, keskitason ratsuväki ja sitten pelin parhaimmat jousimiehet, minkä takia ne on todella hyvin linnataistelussa, niin kuin sinisekin. Ja sitten on keltaiset, jotka on varmaan kaikissa valtakunnissa ehkä heikoimmat. Noin myös, niinku, täällä oli yksi edeltävä ase, ne keltaiset ei ollut siinä, ja nyt ne on tässä. Ja se on niinku uusi, heikko valtakunta toisaalta. Ne on suipiitein keskiajan niinku arabi valtakunnat niin edespäin. Niillä on todella, niillä on peli huonoin jalkaväki, sit niillä on keskitason jousimiehet, ja sit niillä on hyvin hyvä ratsuväki, mutta se ei oikein auta niitä paljon missä. Ja siinä sitten oikeastaan onkin. Ja nyt on rauha, niin ei oikein paljon sitä sotia muuta vastaan kuin panniitta ja kerätä rahaa. Koska raha on hauska, kyllä. Päivitetään tyyppejä vahvemmiksi. Ja kalliimmiksi. Hyvin yleinen sivuefekti. Ja lisää näitä tyyppejä. Mikä sen parempaa? No niistä kyllä todella paljon rahaa, mutta silti. Se ei ehkä ole kumminkaan se. Mieluummin mä tappelisin noita toisia armeijat vastaan, mutta en mä voi, koska ei ole valtakunta ei ole sodassa. Ja pelin sä niinku aloitat, että sä et nyt niinku kenenkään puolelle, jos palkkassa toimii, että sitä pystyy niinku värmäämään itsensä niinku käytäs jonkun valtakunnan kuninkaan vasalliksi. Mikä on yleensä kyllä suositeltava vaihtoehto, mutta se rajoittaa just sitä, että kenen kanssa voit käy sotaa. Tai toki mäkin voin yhtäkkiä vaan alkaa tapaamaan noita tyyppejä tuohon, mutta sit se... Mut potkitaan ulos siinä tapauksessa, ja mä menetän kaikki mun hienot... No, mulla niinku suorassa hallussani on tasan yksi kylä, joka poltetaan koko ajan, muotoilen se näin. Mutta kumminkin. Ja nyt olisi vähän niinku... Kaikki tyypit perääntyy askeleen taaksepäin, että jousimiehet saa ammuttua. Itse asiassa jalkaväki saa mennä yhden askeleen eteenpäin. Tais vaan hyvä, että se sammuttuukin näitä varsioosia, mutta ei se oikein tai tapahtu. Mä tajusin, että mä henkiä veselelle. Joo, minkä teki mun kautta taas mennä suojaan, koska heti kun mä menen tajun kankaalle, niin se menee automaattitaisteluksi ja... Automaattitaistelut tykkää tappaa kaikki sun parhaat yksiköt ilman mitään jääkevää syytä. Mut joo, niin se oikeastaan mä lähtin niinku... Okei, mä tuun menettävän miehiä tässä kohta, se on nyt väistämätön totuus tässä vaiheessa. Mutta tapellaan vastaan. Tai kyllä me tää voitetaan joka tapauksessa, se on vain, että kuinka paljon tyyppejä mä menetän siinä prosessissa. Tai en mä tiedä, voitamme hyvinkin, koska ei siinä meni yksi. Kyllä se meni toinen. No, eliittejä tyyppejä, minkä takia se on huonioitu, että niitä menettää ihan vaan pannit. Ai, lisää menee. Tätä mä pelkäsin. Toki se halventaa mun armeijani taas, mutta... tekee heissä myös heikompia. Tietenkin. Onpa tottia lisää rahaa tässä pelissä. Minkä saa nimenomaan parhaiten, jos mä käyn itse polttamassa jonkun vastustajan kylän, mutta kun en mä voi edelleenkään, koska... Minä olen kunniallinen mies, joka on vasallia, minulla on armeija ja minulla on vastuuta asioista ja niin edespäin. Niin minä voi kyliä mennä polttelemaan kuin mikäkin bandiitti. Joten aina vaihtoehtoa tappaa bandiitte. Ja lisää vähkeä heittää henkeensä. Hauskaa. Suoraan sanottuna. Ai, 12. Tämä meni vähkeä. Mulla oli yhdessä kohtaa semmonen ihan helskutin hyvä armeija, mutta toi mä menetin sen, koska valtavan... Mä niinku jouduin käytännössä hevosmiesten piirittämäksi ja... Se oli niinku 200 vastaan 80, niin se ei oikein toiminut hyvin. Luonnollisista syistä. Nyhän meni tonne Kuraviin. Ja koitan myydä noi tyypit oriksi. Niistä saa paljon rahaa toisin sanottuna. Orikauppa on se toinen pääelinkeino tässä pelissä oikeastaan. Ja ne niinku... No muotoinen vaikka ei satunnaisesti saa noita tyyppejä tuottaistuista vangeeksi. Ja saa paljon rahaa. Jee. Näin se menee. Katsotaan mitä se orikauppi seinataan. No, sopi oli hauska uutinen. Sitten varvataan lisää väkeä. Kylistä. Ja näin niinku aloittaa maan jos sen ja sit kun niitä päivittää, niin sit pikkuhiljaa tulee tyyli tän näköisiä tyyppejä. Jopa ritareita.
kyllä mun tuli itse aika paljon rahaa noista tyypeistä, mikä on just se, mitä mä ajoin takaa. Enkä mä edes oo myynyt noita 18 orjia, niin oho, mä en tehnyt niistä 18, niin tämä on hyvä se. Pelastaa ekonomiani. Näin yleisesti otettuna. Okei, päivitetään vaan kaikki. Oho. Okei, nyt mulla on vähän elitiimpää poukkoa. Kevyesti ilmaistuna. Okei, nyt mun täytyy löytää se orjakauppias jostain. Ne on satunnaisesti tavennoissa, ne aina vaihtelee. Vaihtelee aina paikkaa välillä. Nyt ne on mua vastaan sodassa, ja mä olen keskellä niitten aluetta. Tää on aika upeeta. Mun täytyy vähän niinku lähteä lipettiin täältä. Hyvin nopeasti. Ennen kuin ne ottaa mut kiinni ja tappaa minuut. Dirimin, joka on meidän kaupunkimme. Eli joo, niin mä voin aika polttaa noit valkohaimet kyliin, mut mun armeeni ja tapeksi vähän mä voisin selvitä siitä, se ongelma on tällä hetkellä. Mun täytyy nyt päästä myymään orjat jonnekin pikapikaa. Me todennäköisesti hävitään tätä sotaa ihan reilustikin, koska nää todella kovia tällä hetkellä noi valkoharmaat. Juu, mä en nyt ehdi mennä tekemään tuota hommaa. Orjakauppas kyllä. Anna meillä rahaa. Noin. Pari tonnia kashing. Ja sit päivitetään tyypit mieluusti eliteiksi jätkiksi. Ja varvataan mieluusti jotain parikymmentä tyyppiä lisää. Että saadaan sekin suoritettua. Kyky. Oltelen ja rall, juu, okei. Noin. Vielä mahtuu väkeä runsaastikin. Ja se joka käytännössä riippuu alueesta, että minkälaisia tyyppejä sä saat. Sille itse asiassa on väliä, että kuka sitä aluetta johtaa, koska kulttuuri pysyy samana. Mikä on hauska juttu. Mutta nyt täytyy päästä kylä polttamaan jostain. Saipanit leer. Kattain, että mun unohdin, että mulla oli toi kesken. No, voi voi. Vesin. Joo, toi vesin homma ei taida tapahtua, koska se on vastustajan kylä. Keskellä heidän takapihansa. Ja nyt mä koitan vaan löytää jonkun hauskan tappelun ja voittaa sen. Okei, nää sinänsä hyvin nää swadia militias, vaikka ne on kivas niinku tyli kakkostason tyyppejä, koska niillä voi jo varsioset, ja varsioset on todella tehokkaita. Ne tekee todella paljon elämää. Ja ne erityisen hyviä ritarityyppejä vastaan. No, okei, tommun ei kannata mennä, koska siellä jääkö tuo ylivoima. Jep, pakoon tuolta. Ja mennään polttamaan joku syrjäkylä jostakin. Mennään polttamaan vaikka Adakulun, koska se on semmonen todella kaukana kaikessa ja siinä on se hauska juttu, että ne voi suipiiten niinku vaan värvätä valtavan armeijan ja tulla sun peräs kesken kylän polttamisen, silloin mä en voi lähteä lainkaan lipettiin. Ja nyt tuolla oli karavaan, ja nyt minä ilkeänä miehenä menen ja tapan ne. Ryöstän ne, teurastan ne, kyllä. Näin suurin osa koostuu tommosista ratsuväkimiehistä, mun ne on sen verran heikkoja, niistä ei oo oikeeta vastustusta paljoakaan. Kyllä silti saattaa tappaa jonkun, mut ei paljon. Ja mulla on todellakin liikaa jousimiehiä tuohon kaikkiin muihin suhtautettuna, että mun täytyy vähän niinku päästä niistä eroon, tai enemmänkin hankkii enemmän jalkaväkeä. Mut jo tuolta ne tulee, ne näyttää pelottavia, mut niillä on todellisuudessa nää todella heikkoja. Hän sanoi, ja kaikki kuolivat. Nimittäin he. Noin. Kyllä. Sit voitte ihan niinku ihan hyökätä näitä kippuja suoraan. Kameritkin. Kohtuu pian lähenee striimi. Ja niin, tätä peliä en oikeastaan edes striimaa, koska mulla se striimki asetettu ja siihen seuraavana kanava. Jousimiehistä on hauska päästä eroon. Tai on hyvä päästä eroon, koska ne nuolet on tehokkaita riippumatta siitä, että no joo, se riippuu vähän. Mutta tää on just se valtakunta, jolla on paremmat jousimiehet, niin nää pystyy tekemään aika ikävää vahinkoa, vaikka näin nyt onneksi niille ei ole niitä parhaita jousimiehiä tässä karavaanissa. Mut mitä mä olin sanomassa, mutta onko ne, että toi
Niillä on toisinaan heittokeihät ja heittokeihät tekee ihan törkeä määrä vahinkoa ritareihinkin. Kyllä nyt tämä tyyppi tässä on joku tyyli pelin paras mies kaikessa suipi, tai paitsi ehkä jalkaväki hommissa, mutta toi pelin paras ratsaväki yksikkö ja niinku pari semmoista keihästä naamaa, niin kyllä sekin kuolee. Ja se on tietenkin kauhea tragedia, koska se on niin kallis ylläpitää ja vaikea värvätä ja niin edespäin. Mutta onneksi niin ei käynyt. Nyt jatketaan sitä suunnitelmaa, jossa mennään polttamaan tuo kylä tuolta. Ja toivon mukaan ei kuolla. Ja kyllä tossa oli aika paljon armeijoita, mutta ne oli onneksi kaikki näitten liilojen kerkiittien. Ja se syy, minkä takia niitä oli niin paljon tuolla, oli käytännössä johtu siitä, että se on niiden ainoa paikka lukoutua pari linnaa, joka on pystyssä, niin se käytännössä tarkoittaa kaikki niitä armeijat pyörii täällä yhden kaupungin ympärillä, mikä kyllä tekee niistä hyvin vaikein viimeisteltävän. Kuninkaani lahjoittelee kyliä joillekin muille tyypille kuin minulle, mikä on surullista, koska minä haluan linnan, snyft. Toinen kysymys ei joudu, että jos... Katso, mun piti aivan, no ei mitään. Niin, mun käytössä täytyisi vähän niinku ollut itse johtamassa sitä linnanvaltuista, jos mä itse asiassa tässä kohtaa peli haluan linnan. Tän virallisesti tää vähän niinku vaarallisessa vaiheessa. Tossa taas pannittu ja aikaa on vielä semmoista reilu parikymmentä minuuttia, niin kun täytyy alkaa valmistautumaan. Ja nääkin on kaikki hevosmiehiä, ne vaan lähtee rynnäköimään osaa päin, koska ne ei käytä strategiaa. Ja paras taktiikka on vaan laittaa kaikki tyypit seisomaan vierekkäin, ettei ne pääse tekemään ilkeyksiä. Songomen iloinen, että niillä tykkää olla semmosia keihäitä suurella osalla. Ja ne pystyy käydä instakillaamaan sut, jos ne pääsee täydellä vauhdilla seivästämään. Kuten tuo tyyppi tuolla. Mut ei onneksi tehnyt sitä, koska tyypillä on kilvet. Hyvä näin. Kyllä se kaikki voi lähteä rynnäköön. Ja nyt mä olen vähän heikossa välissä. Tää kaikin keskellä, mutta mulla on niin hyvä panssari, ne ei välttämättä pääs ihan vaan sen takia pääsen mun panssarista läpi. Koska mulla on yksi pelin parhaimpia panssareita, ei paras, mutta yksi parhaimpia. Kyllä, tästä tuli ihan kunnon teurastus. Hevosia se on muuta ihan helpoin se maailmassa. Piu! Tuolla on vielä kaksi tyyppiä hengissä, jotka todennäköisesti ehtii pääsemään pakoon, koska niillä on nopeat hevoset. Ja nimenomaan, koska niillä on myös etumatka. Sikö ne pääsee tuon kartan reunaan, niin sitten vaan se laaja, että he lähtivät lipettiin. Ja sä lähet kattamit. Mut joo. Ja voitolaukaus. Piu. Mä tein sen aina. Taistelu siihen, kyllä. Vankeja, kyllä. Tavaraa, jota voi myydä, vielä parempaa. Ja sitten ideaalisesti poltan tuon kylän tuolla. Ilman, että mut tulee tappamaan, se olisi suunnitelma. Koska kato, niinku pelin alussa niillä oli tämä paikka, joka me näemme vallattiin just äsken, mikä on muuten erinomainen uutinen. Ja niinku niillä on pelin alussa tämä ja tämä paikka. Mun... Se niinku käytössä tarkoittaa, että kaikki niiden yksittäisten vasalien omistukset on niinku täällä. Mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ne ei tykkää vartioida tätä paikkaa, sitä mä tarkoitan. Mikä vähentää huomattavasti sitä todennäköisesti, että täältä tulee joku hyökkäämään mun kimppuun, niin kesken kylän polton. Joskin mä oon myös polttanut tän kyllä aikaisemminkin, niin täältä ei saa niin paljon kuin ekalla kerralla. Okei, tässä tapahtui jotain rikoista, mitä ei ole enää tapahtunut, mutta... Kato, nyt löytyy todella paljon kamaa. Hyvä. Hyvin arvokasta kamaa, mitä tarkoitan. Sitten sitetään voit ja hunajat ja muut mäkeen, koska ne ei säily, siis ongelma. Pitkääkään. Ja sitten mun olisi pitänyt heittää toi, esimerkiksi toi keihas tuolta mäkeä, mä olisin sanottu mä sinne, mutta ei sitten. Mennään myymään kaikki kamat tonne kaupunkiin. Ja varotan, ettei sieltä tuu yhtäkkiä joku semmonen kikkapuu, minä tulin tappamaan sinut armeija. Okei, myydään kaamat. Mausteita, maustekauppaa kannattaa. Paljon. Hyvin runsaasti rahaa. Kyllä, näin se menee.
loputkin kaamat äkeen. Ja nyt minulla on paljon rahaa, erinomaista. Nyt voin jopa päivittää armeijani yksiköitä. Nyt kun pääs vangeistakin eroon mahdollisimman nopeasti. On kyllä vähän liikas svadiaaneja, tai svadialaisia tyyppejä. Koska nää on semmoset, nää on niinku keskivertoja kaikissa. Minkä takia ne myös sai turpas, koska niillä ei mitään erikoistumista ja ne saa sen teki turpas. Myös sen takia ne myös pelikaatan keskellä. Minkä tarkoittaa, että kaikki haluu tappaa ne. Näin se menee. Se olisi todella hauska juttu, jos me onnistuttais itseasiassa niinku pitämään tämä kaupunki meidän kaupunkinamme. Koska sit seuraavassa sodassa, joka tulee, niin se on erinomainen kiintopiste, jos lähtee murhaamaan tai valloittamaan. Kyllä, kyllä. Mennään vähän tonne uskaliaasti tuonne. Ja mulla on ihan liikaa näitä suodia tyyppejä hengissä. Jottu sitten ne. No niinpä tietysti. Kyllä. Polttiks ne oikeastaan kylän tuo? Ei, se oli vaan yleinen failure. Okei. Okay. Se oli käytössä semmonen, että se oli semmonen maa just sillä toiminnassa. Että tulkaa pelastamaan meidän panniteita, jotka polttavat kylän. Ja mä sanoin, että no. No itseasiassa mä olin sillä, että kyllä kyllä, mut sit mä unohdin koko homman ja nyt mä oon sodassa niiden kanssa, joten se sen takia feilas. Se vaan taisi kestää hetki tajuta se pelillä. Olla suorvainen, koska täällä tykkäs tais olla niiden kuningas. Jossakin lähettyvillä. Täällä vähän uskaliasta seikkailen linjojen takana. Ja se, mihin mä taidan lopettaa ton videon, on se, kun minä valtaan tämän paikan tästä. Tää on tämmönen panniittien tukikohta. Mistä niitä käytännössä spawnaa niitä tyyppejä. Ja sitten niinku menee sillä, että sä niinku otat tuon se... Sä ottaa niinku ensimmäiset tässä tapauksessa 7 tyyppiä minun mukaan laskettuna. Tähän taisteluun, ja milloin me sitten tapitaan noi tyypit. Niitä spawnaa jonkin aikaa, ja tässä kestää jonkin aikaa, ja nää... Pannitesta kaikkein vaarallisimman, mutta rahaa tulee kuin raskaa itystä, koska mä mulla on myös tehtävät tuhota tämä paikka. Kyllä. Ja taistuhan siis toimii sellainen niinku hiiri ylös ja vasen klikkaus, niin tekee tollain hiiri vasemmalle. Ja klikkaus hiiri oikealle. Ja klikkaus niin huita se oikealle, siis vaikuttaa siihen suuntaan. Mitä nyt? Tappakaa tuo tyyppi tuo. Kyllä, hetsot. No, se sama, ammu se jonnekin. Piu! Ja uuti meni. Joo. Mulla oli käytössä, mulla oli kaksi semmoista... Tässä on semmosia sankarityyppejä, jotka käännös tyyppejä, joita voi kustomoida ja päättää, miten ne niinku levelaa, mutta toi... Mä mietin suurimman osan niistä, niin siinä samalla kun... Ne on kuolemattomia, kyllä. Mun ne voi joutua vangiksi, jos sä hävii taistelun. Ja niin, on käynyt. Ja mulla on parhaimmat taistelijat... ...on vankeina. Siis. Kyllä, asioita murhataan. Näitä tulee aika paljon. Se on lähinnä sitten, että kuinka kuuluisa minä olen. Tässä on semmonen kuuluisuussysteemi, jota sä niinku pikkuhiljaa kerät mainetta itsellesi. Ja se käytännössä vaikuttaa muun muassa siihen, että kuinka paljon vihollisia tulee tässä tällaisessa tilanteessa. Ja joo, toi tyyppi on... Mä luulisin, että mä voin jopa hävitä tämän operaation. Kyllä, mä voin hyvinkin hävitä tämän operaation, koska kaikki mun kaverit heitti henkäs. Kaikille... Blokkaus! Ota siitä kilvimaasta, kyllä. Kai mulla joku pystys. Yksi henkilö. Okei, mä hävisin tämän. Tää ei ole kaunista. Mä en oikeastaan tiedä, mitä tässä tapahtuu. How did this happen? Kenen syy tämä on? Ei ainakaan minun. Vaan sen, kuka päätti, että näitä tyyppejä tulee enää helvetissä. Sitten toinen toi mun... No okei, toinen on se mun paras suturi näissä kaikissa tyypeissä, mutta se on semmonen... Ainoa. Kaikki niinku toiseksi kolmannes paras tappeli ja miettii jotenkin. Ja katso nyt kuinka paljon heittokirjoja tuohon tuli. Mä en niin oikein jaksa ymmärtää minkä takia niitä tuli noin paljon. Tää peli on vähän osoittanut
ennennäkemättömiä pukaamisen merkkejä, mistä mitä mä uskallan jopa syyttää asiasta, mutta en ehkä nyt ihan kokonaan poissulje sattumaa. Joskin mä en useimmiten, mä kyllä pelon tätä peliä aika paljon, mä en oo oikein päässyt näin pitkälle yhdellä tyypillä ennen. Tai enemmänkin pitkään aikaan, että sillä voi olla osansa asiaan. Muuten nyt tuli voitto, hurraa. Eli kaikki tyypit niratti. Enkä mä vaan, että kuoliko ketään niistä tyypeistä, kun ne mun mukaan, mutta nännästi ei. Nyt siinä on se ongelma, että tehtäväantaja, joka antaisi mulle sen palkkion, joka olisi 1500 000, niin on vastustajan kuningas. Mikä on vähän semmonen niinku kevyt ongelma. Mut sit kun on rauha, niin mä voin mennä lunastamaan palkkioni. Mut joo, video se oikeastaan on siinä, mutta mä olen tässä kohtaa valmistautunut striimin pistämiseen pystyy League of Legendsia, jos se tulee videona sinne. No kumminkin. Kyllä tämän tiedät varmasti jo.